katsokaa tätä! Magnus Kirt avaa pelin ja mikä jäätävä katse! Se oli hienon näköinen se heitto, kun se lähti taivaalle ja sen näki, että tuo ei vähän aikaa sieltä tule alas. Kirt katsoo, kun se olisi ollut lämmittelyheitto, mutta siinä oli tehoa takana valtavasti. Se lähtee kauniiseen asentoon ja se putoaa valtavan pitkälle. 89-33. Se on julmetun pitkä heitto. Aivan mahtava heitto. Hyvä, että valitsi Vantaa ja tuli tänne heittämään maailman kärkituloksen. Lämmittelyheitto, mutta siinä oli tehoa takana valtavasti. Se lähtee kauniiseen asentoon ja se putoaa.